Neulotaan 2 silmukkaa oikein. Ja nurjasilmukka aloitetaan, niitä viedään puikko langan taakse ja puikko silmukasta läpi oikealta vasemmalle. Sitten koukataan takalanka ja tuodaan se tänne työn etupuolelle ja peruutetaan tuosta silmukasta ja pudotetaan entinen silmukka pois. Siis puikko langan taakse, silmukasta läpi oikealta vasemmalle, koukkaa takalangan, tuot sen työn eteen ja peruutat tuosta silmukasta. Muista mennä myös tämän langan ali ja pudota vanha silmukka pois. Sitten taas 2 silmukkaa oikein. Ja taas 2 silmukkaa nurin. Ja taas 2 silmukkaa oikein. 2 silmukkaa nurin. Kaksi oikein. Ja 2 nurin. Näin saadaan joustineuletta. Tässä oikeat silmukat on peräkkäin ja täällä syvemmällä on nurjat silmukat peräkkäin. Ja neule on joustavaa.